Kärsitkö ummetuksesta? Tuntuuko, että suoli ei tyhjene kunnolla? Tällä videolla mä kerron syitä, mistä ummetus voi johtua. Nyt ei mennä siihen, että miksi on hirveän tärkeää, että se vatsa säännöllisesti toimii, mihin kaikkeen se vaikuttaa, vaan nyt puhutaan siitä, että mistä se ummetus johtuu. On monta asiaa, mistä se ummetus johtuu, jolloin se hoito ei ole ollenkaan kaikilla sama. Ja tähän kuvan mä oon läntänyt listan syistä, mitä siellä ummetuksen taustalla voi olla. Voi olla kilpirauhasen vajaatoimintaa. Kilpirauhanen säätelee elimistön toimintaa, kaikkea toimintaa. Ja jos on kilpirauhasen vajaatoimintaa, niin sitten voi olla, että se suolikin toimii hitaasti. Niin kuin vähän kaikki toimii hitaasti silloin, kun on kilpirauhasen vajaatoimintaa. Voi olla nesteen puutetta. Voi olla liian vähäistä kuidun saantia. Ja nämä on semmoisia, mistä puhutaan, nesteestä ja kuidusta. Ja ne usein niin kuin tiedetään, että siellä ummetuksen syynä voi olla, mutta lista on pitkä, siellä on todella paljon muitakin. Myös magnesiumin puute voi tehdä, stressi, liikunnan vähäisyys, dysbioosi eli suoliston mikrobiston epätasapaino on hyvin tyypillistä ummetuksessa. No sitten on lääkkeitä, jotka voi vaikuttaa. Insuliiniresistenssi on yksi asia, eli verensokerikin on tässä tärkeä. Serotoniinin puute. Serotoniini on siis hermonvälittäjäaine, jonka puute suolistossa on vähän niin kuin ärtyvän suolen oiretta ja ummetusta. Ja serotoniinin puute päässä on masennusta. Ja tämä on nyt semmoinen todella karkea tulkinta, mutta näin. Sitten voi olla ruokayliherkkyyksiä. Ja erityisesti maito. Ruokayliherkkyys maidolle niin on semmoinen, jonka tyyppioire on ummetus. Sitten voi olla myös SIBO, eli ohutsuolen bakteerien liikakasvua. Ja erityisesti, jos siellä kasvaa semmoisia bakteereita, jotka tuottaa metaania, niin se hidastaa sitä suoliston liikettä. Eli ummetuksessa, niin kuin kaikissa muissakin vatsavaivoissa, ensin pitää miettiä, että mistä se johtuu. Ja niitä juurisyitä korjaamalla saadaan helpotusta oireisiin.